asiakas tulisi tänne ja sanoisi, että mä haluaisin nyt rakentaa kotistudion. Mm-hmm. Mitä sä vastaisit? No, toki se on vähän budjetista kiinni ja kuinka paljon siihen haluaa sijoittaa. Että tietysti jos on 1000 euroa käyttää rahaa, niin sitten puhutaan vähän erilaisista toimenpiteistä, kuin sitten, että jos halutaan vaikka 200 eurolla päästä käyntiin. 200 eurolla on itse asiassa aika vaikea päästä kauhean pitkälle, mutta 300 saattaa olla sellainen budjetti, millä pääseekin vähän eteenpäin. Mutta tärkeimmät jutut, todennäköisesti puhutaan kuitenkin tietokonepohjaisesta järjestelmästä, niin jonkunnäköinen äänikortti pitää olla. Eli halvimmat lähtee sieltä 100 hintaluokasta. Sitten täytyy vähän miettiä, että onko yksi vai kaksi mikki sisääntuloa, minkälaisia liitäntöjä siinä tarvii olla. Yleensä niissä on yksi tai kaksi. Ja se kaksi on aika semmoinen, mä yleensä suosittelen sitä, koska sit siinä on vähän pelivaraa, jos joskus myöhemmin haluaa vähän laajentaa, mikittää vaikka kahdella mikillä asioita tai ottaa stereona jotain äänilähteitä sisään. Niin se onnistuu sillä, kun sulla on kaksi sisääntuloa rinnakkain samanlaista. Ja sitten tietysti mikrofoni. Jos pitää yksi mikrofoni olla studiossa, millä äänittää ihan kaiken, niin laajakalvoinen kondensaattorimikki, jotka lähtee sieltä 100 hintaluokasta. Oheistarvikkeineen yleensä tarkoittaa vielä jotain kymppejä siihen päälle, eli tarvii olla popfiltteri, jolloin äänteet ei paukahda sinne mikkiin. Laadukkaistaa äänitteitä aika paljon, ja sitten yleensä mikkeillä on hyvä olla semmoinen kehto, tarinanvaimennin, jotta ne ei ota kaikkia, no niin herkkiä mikkejä konkkamikit, että ne ottaa kaikkia niin kuin töminöitä ja semmoisia sinne mikrofonin standin kautta, niin vähentää näitä ongelmia. Niin näillä pääsee liikkeelle. Se, että jos on yksi tosi hyvä kondensaattorimikki talossa, niin sillä pystyy tekemään melkein jo mitä vaan. Sitten melkein kaikki muut mikkityypit ja kaikenlaiset erilaiset mikrofonit siihen lisäksi niin on sitten plussaa, ja niillä voi erilaisia asioita äänittää jopa paremmin, mutta se konkkamikki on sellainen, mikä toimii ihan joka paikassa. Eli konkkamikki, teline ja sitten äänikortti, sillä pääsee käyntiin. Ja sitten on vielä näitä, viimeinen asia on sitten tämä tämmöinen, nykyään aika paljon näkee käytössä näitä reflection filter-nimisiä asioita, jotka tulee sinne mikin taakse, jonka idea on se, että sä voit äänittää ihan missä vaan tilassa. Ei tarvitse akustoida tilaa välttämättä, jos sulla on sellainen filtteri, niin sä saat ikään kuin tapettua sillä sitä tilaa riittävästi, että se mikki kuulostaa semmoiselta niin kuin laadukkaalta. Puhutaan siitä, että saadaan se ääni siihen ihan naamalle niin sanotusti, niin se onnistuu silloin, kun se ääni on niin kuin mahdollisimman steriili, että siinä ei ole tilan niin kuin ääntä ollenkaan. Niin se saadaan olla filtereillä tapettua, niin sen takia niiden filtereiden merkitys on myös aika hyvä, aika iso. Voi vähän niin kuin missä vaan tilassa äänittää semmoista niin kuin studiosoundia. Näillä eväillä pääsee aika pitkälle. Noin sä vastaat kaikille asiakkaille, jotka kysyy. Mahtavaa. Hei, heti tuli mieleen tuosta, että mikä on äänikortti? Äänikortti on oikeastaan, mä en tiedä kuinka syväluotaavan vastauksen sä haluat, mutta meillä on analogista ääntä, jota se mikrofoni nappaa talteen. Ja sitten se äänikortti on meidän väylä sinne tietokoneelle, se muuntaa sen ikään kuin tärkeä tehtävä, että se muuntaa sen digitaaliseksi informaatioksi. Ja siihen voi mennä hirveän syvälle, miten se sen tekee, mutta siinä ei tarvitse olla tämän ihmeellisempää. Se pannaan yleensä USB-llä. Aikaisemmin oli Firevireä paljon, nykyään Thunderbolttia myös käytetään noissa Apple-maailmassa. Ja on erilaisia digitaalisia väyliä, millä se yhdistyy sinne tietokoneeseen. Mutta ideana on se, että sulla on jotain, mitä sä haluat äänittää, vaikka kitaraa. Ja sun täytyy saada se sinne tietokoneelle digitaaliseen muotoon, niin se äänikortti on se väylä. Se on periaatteessa se.